Pardon, before this church members. Minä kysyn sinulta, Juha Henrik Ravela. I ask you, Juha Henrik Ravela. Tahdotko rakastaa Vaatu, Hanna-Riitta, Mirjami, Kalajokea myötä ja vastoin käymisissä? Do you want to love Vaatu, Hanna-Riitta, Kalajoki in for better and for worse? Tahdon. I do. Toivottavasti kaikki kuulivat, että muistatte tämän vielä. I hope all of you heard this. Vaatu, Hanna, Riitta, Mirjami, Kalajoki. Vaatu, Hanna, Riitta, Mirjami, Kalajoki. Jumalan kasvojen edessä ja näiden ystävien ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. For the eyes of the God and before these church members. Kysyn sinulta, tahdotko rakastaa Juha Henrik Ravelaa myötä ja vastoinkäymisissä? I ask you if you want to love Juha Henrik Ravela for good and for better, and for worse. Tahdon. I do. Vasili Koltsapasavista. Rukoillaan yhdessä näiden ystävien puolesta. Let's pray together for these friends. Nämä sormukset symbolisoivat rakkauden liittoa. These rings are symbolizing the... Näin. Äfiski muutsa komme. Tästä mahtavasta taivasta. Det är så fint. Det är så trist timing. Det är så trist. Thank you for these amazing friends. Nej. Det är en kavitt nu sånt. En fiskebåt kommer. And we pray that this answer I do will have a great effect. Ja joka kerta kun he katsovat näitä sormuksia. And every time when they look at these rings, muistuta heitä, että he ovat itse tahtoneet. Remind them that they did do, they wanted fantastic. To do. Mutta muistuta heitä, herrat, sinäkin tahdot. And also remind that also you, Father, you are wanting this. Et elämän eri vaiheissa sinäkin tahdot olla mukana tässä rakkauden liitossa. That you want to be part of this covenant. Ja että tämän päivän seurakunnan siunaukset kantavat heitä eteenpäin. And the blessing of this day will carry day. Olkoon liittonne siunattu Jeesuksen nimessä. Let your marriage be blessed in Jesus' name. Kun on ollut, kun me siitä. Ja fantastiski. Ja Vaatu, te olette kumpikin meidän korviemme kuullen, mutta myöskin taivaan isän kuullen sanoneet tahdon. Johan Vaatu, here you have both. We have heard it and God has heard it. And you have said, I do. Ja sormukset on annettu tämän liiton symboliseksi ja fyysiseksikin merkiksi. And the rings are given as a symbolic and also the physical mark. Julistan teidät Jumalan kasvojen edessä aviopuolisoiksi. I pronounce you to be the wife and husband. Haluaako seurakunta vielä yhden suudelman? One more kiss, maybe. Ja, det. Arild, är du färdig? Joo, varsinkuin. Nyt me Arild tulee todennäköisesti ainakin kehotuksen sanat antamaan ja siunaamaan ja ehkä joikaamaankin. Now Arild will bless you and encourage you.